Omassa sängyssä. Aika mennä nukkumaan. Jippii! Olen jo iso. Minulla on uusi hieno sänky ja ikioma tyyny. Kipeän sänkyni. Se on niin pehmeä ja valtavan korkea. Mitä jos putoan? Nyt on parempi. Sänky on niin suuri ja minä olen pieni. Nyt on parempi. Mukavaa. Äiti sammuttaa valon. Minä yritän nukkua, mutta varpani vilkuttavat peiton alta. Pääni pilkistä peiton alta. Voin tulla kokonaan pois peiton alta. Mitä muut tekevät? Shh. Kissu nukkuu pedissään, hauva tuhisse kopassaan. Äiti ja isi potkottavat isossa sängyssään. Kipitänkö omaan uuteen sänkyni? Ei minun ole pakko, en tahdo. Haukutus. Mutta minua väsyttää. Pujahdan peiton alle. Painan pään tyynny. Nukahdan ikiomaan sänkyni. Moi moi!